Damn, on vuosi 2020 ja pressikästien aika on tällä kertaa taas vuorossa. Päivä on 11.6.2020, tarkalleen ottaen kyllä jo 12. päivän puolelle tässä ollaan, kun kello on puolen yön kääntynyt jo puoli tuntia sitten, mutta anyways. Kolmeen Pekkaan pitäisi käydä tätä Pleikkari Femman esittelytilaisuutta lisänimellä Future of Gaming, joka, no, se on nimi. Ja laitetta esiteltiin ja sitten sen myötä myöskin pelejä. Ja tällä kertaa ihan sitten voi jopa sanoa, että nyt pitkästä aikaa ison esittelyn voimin. Että voi sanoa, että tämä ei ollut mikään semmoinen ihan sivuprokkis show, mistä sitten jälkimainingissa voidaan vaan sanella, että no kun me vähän säästeltiin vielä paukkuja tonne tai tänne ja näin pois päin. Kolmeen Pekkaan täällä ollaan. Täällä on muun muassa Serker. Joo. NK. Nyt voisi olla E3. Niin, voisi olla niin. Tai jos olisi viime vuosi, niin olisi ollut jo. Ja sekä meikäläinen, eli Hasuki-Exe. Ja jos jo tulevaisuudessa tai kuuntelette ja ihmettelette, mikä oli homman nimi tänä aikana, niin tämähän show siirtyi ensinnäkin viikolla eteenpäin. Että tiedätte, että rasismi on nyt taitettu. Viikko siihen meni. Kovaa yritettiin ja kovasti siihen kyllä päästiin, että hieno homma me ja internet. Että nyt voitiin sitten tämäkin konsoli julkistaa, kun siitä päästiin jo ohitte. Pelejä tällä todellakin on sitten aikamoinen liuta, jotenka lähdetään listaa taas käymään ja tartutaan niihin, mikä nyt vähäkään kutkuttelee. Asia, mitkä ei kutkuttele, on totta kai montaasit ja siinä, missä näytetään pelejä. Niin kuin, siis show lähti käyntiin sellaisen hienolla videomontaasilla, missä on niin kuin, leikkari ykkösestä asti aina tähän nykypäivään ja ne kaikki niinku pleikkari 1, 2 ja 3 skipattiin silleen vaan niinku sanottiin, että tämmöiset konsolit on ja tässä on muuten sitten näitä PlayStation 4 pelejä, whoopidoo. Ja tämä hieno montaasi päättyi siihen, että hei, tiedäksit, että GTA Online tulee niinku ilmatteeksi ensi vuoden puolelle, joka on vähän semmonen, että okei, selvä homma, kiva juttu kai. En mä tiedä, miksi niinku tähän sitä tarvittiin erityisesti, mutta kai joku tykkää sitten, mutta 7 vuotta vanhan pelin hypettämistä, niin kyllähän se niinku next genia huutaa. Niin peli, joka on jo Epic Storessa jaettu ilmaiseksi joka ikiselle maapallon asukkaalle, joka on Epic Storen itsenyt itselleen ottaa, niin mikä siinä sitten. Mutta onneksi päästiin johonkin ihan oikeisiinkin peleihin. Ja hei ennen kuin meet sinne, niin montaasissa näkyy Gravity Rush sekunnin ajan. Se on kai, siis Sony muistaa vielä, jes. Knack näkyy myöskin muutama sekunnin ajan, ja en mä kyllä pitäisi tästä niinku isompaa ääntä, että olisi ihan yskys vaan. Mutta siis niin, niihin oikeisiin peleihin, niin Spider-Man tulee saamaan jonkin sortin jatkoa. En tiedä, onko tarinallisesti näyttäisi olevan ehkä suoraa jatkoa, koska lisänimenä tällä on Miles Morales. Eli päästään sitten tällä uudella, nuorekkaammalla ja tummemman hipien omaavalla hienolla uudella hahmolla sitten seikkailemaan tuolla New Yorkin kattoterassella ja näin pois päin. Pitäisi tulla jopa tämän vuoden puolella ja ihan sitten tuonne joulumarkkinoille, eli kenties ihan tuohon julkkariksi laitteelle, jolle muuten ei itsessään sanottu kyllä mitään julkkaripäivää, mutä no, ainakin näin nyt epäiltään, että se tulisi tänä vuonna. Mulla on vähän epäilys tästä, että on niinku jonkinlainen standalone lisäri tolle. Joo, siis tää tuntuu vähän niinku First Lightille tossa niinku Infamousesta. Niin, ja siis tulee siis PS4-llekin, ei siinä mitään. Ja lukiko siinä mielestä näin? Ei lukenut, mutta siis mulla on semmonen fiilinki vaan, että ei oo niinku only on PS5, vaan ihan semmonen PS4 standalone lisuke. Ja sitten tulee myös Pleikkari Femmalle. Ihan kyllä mahdollista, ei käy kiistäminen. Että ja saattaa tulla jopa ihan tämmöisenä kokoelmapakettina, missä on molemmat. Se on ihan mahdollista, koska ei se näyttänyt niinku silleen niin kuin, että olisi ottanut suuria pykäliä toki no vuodessa puolessa toista nyt kukaan oikeastaan otakaan mitään isompaa loikkaa niin kuin pelistä toiseen, mutta tota ei varsinkaan, jos olet tehnyt sellaista peliä, mikä nyt Insomniac esitteli myöhemmin tässä lähetyksessä. Niin sepä se, että toki onhan sielläkin studiolla nyt
poppoota reippaasti, ja nyt kun on Sonyn rahat taskussa, niin kelpaa tehdä. On, mutta ei ne nyt ole kuitenkaan ihan niin kauan ollut taskussa, että pystyisi tekemään kahta noin isoa massiiviprojektia. Mutta nähdään kohta, että miten se julkaisu menee. Mutta tämä on siis mun mutuilua vaan, että se on niinku tämmöinen Infamous First Light, ja sitten se tulee myös PSVM-malle, kuin myös PS4. Joo, kyllä se vähän semmoiselta Expansionilta näytti. Ja sitä kun kyllä meinattiinkin siinä hämiksen lopussa, että tulee jotakin semmoista. Niin kun ne rupes vasta, niin kuin, tai sitten vasta Rajani tuli tämän jälkeen ruutuun, rupes puhumaan PSVM-masta ihan täysiä, niin ei vaan olisi toisinpäin, en mä muista. No, kaiken näköisiä ylisanoja tuli vuoron peräänsä ja tietyissä kohtia, että... Mutta se tykkää kuitenkin, Spideri on hyvä peli ja varmasti kyllä. Jos tulee lisää samaa, niin ostan. Juu, itsellekin kyllä semmoinen, että siis ehdottomasti lähtee ihan day one, koska Spider-Man oli niin järjestömän kiva peli pelata, niin miksipäs ei sitten sitä lisää, että en lähde sanomaan yhtään vastaan. On kuitenkin niitä harvoja pelejä, jonka platinaa asti pelannut, kun on oikeasti kiinnostanut ja ollut niin hauskaa pelata, niin miksipäs ei. No, sitten päästiin peliin, joka ei ollut vuotanut, mutta oli vuotanut, ei siis ollut vuotanut. Joka toisaalta jokainen varmaan tiesi, että kun kyseessä on tämä kyseinen studio, niin varmaan ovat sitten uutta peliä jossain kohtaa tuomassakin ulos. Eli GT7 ne tuotiin tuohon noin, eli vanhan koulukunnan mukaan Gran Turismo. Ja siitähän oli jo logo pilkahtanut silleen, kun se rattipenkkien valmistaja oli lyönyt sen sinne sekaan, vai oli silleen, oho, nyt kävi näin, että paljastettiin sitten, että toi on tulossa, kunnes sitten todettiinkin, ei mitään GT7 ole olemassakaan, ja näin poispäin. Koitettiin niin kuin pelata tätä tilannetta parempaan suuntaan, vaikka toisaalta show. Ja se, mikä oli yllättävää... Jos ne teki tämän pelin ja matskun niin kuin kahdessa viikossa, niin... niin. Sitten on tietenkin kova vauhti, että tajusivat, että pojat, me voitais kyllä oikeasti tehdä uusi peli. All right, eiku hommiin. niin. Tossa on tulos. Kyllä, että siellä on vähän tehokkaammaksi mennyt sitten viime vuosikymmenen, että... Mutta olisi kiva, että jotain opita. Mutta joo, siitä poikkeuksellista, että ei ollut mitään perus, vaan tämmöistä, hei, tässä on autopelitraikku, että autoja, jee, ratoja, jee, graffaa, jee. Vaan nähtiin jopa ihan niinku pelikuva ja vähän jopa pitkänlaisestikin, että vaikka toki tässäkin nyt oli sitä perinteistä, että wow, tässä on todella iso resoluutio ja nyt ollaan auton sisäpuolella ja sitten nähdään kaikki siitä autosisustasta ja sitä ikkunaa nähdään se postimerkin verran. Joka on tämmöisiä urheiluautoissa toki vähän niin kuin se juttu, ja se on niin kuin oikeasti, oikeassa maailmassakin sellaisen näköisiä, mutta jotenkin tässä pelimaailmassa näyttää vaan jotenkin pöntöltä omaa silmää. Se UI kyllä siinä näytti ihan siltä, niin kuin, jos olette nähneet näitä mobiilimainoksia, että That's How the Mafia Works, niin se oli ihan niin kuin joku tämmöinen farmille mafiapeli, että hei, käypä klikkaa tuolla, me aletaan rakentaa seuraavaa projektia, muista ostaa vähän rahaa, niin päästään nopeampaa eteenpäin. Mutta eikö Gran Turismo ja tämä niin sanotut kartta UIt ja tämä valikkomenut on muutenkin ollut aika tuommoista sillisalaattia aina? Mun mielestä on ihan niinku tyylikkään japsimaiset olleet. Joo, kyllä. Siis on niistä tietynlaista charmia, mutta kyllä sitten jos sä ihan puhtaalta pöydältä lähdet sitä katsomaan, niin kyllä sä sinne eksyt. Joo, siis ei se mikään niinku tommonen, miten sä sanois, noviisi käyttäjä ystävällinen on. Se vaatii vähän tommoista gamer taustaa ehkä. Periaatteessa joo, mutta kiva homma kuitenkin, että sekin studio tekee nyt oikeasti taas hommia, että... Että siellä ei ole ihan turhan päin, ja sitten pojat kattele vaan niitä autoja, kun siellähän on siellä studiolla se oma autotalli, mistä ne voi nostaa niitä autoja sinne studion keskelle ja katteltavaksi, että et, silleen. Mutta sitten varmaan sellainen peli, joka NK:lla laittoi kalsarit vaihtoon aika nopeasti, eli Ratchet & Clank Rift Apart. Uutta isoa tekelettä sarjaan, ja näyttää... Osittain varsin makeiselta, mutta osittain vähän sieltä, että oliko tämä nyt varmasti ihan uuden konsolisukupolven arvosta, tai siis silleen niin kuin, että mä en osaa ihan niin kuin nähdä sitä, koska toi mun striimin laatu oli välillä aika sumuista, tai tuommoista pikselimössöä, niin sitä ei päässyt vielä ihan täysin rinnoin nauttimaan, mutta kyllä siinä ruudulla ainakin paljon tapahtui, sen mä pystyn sanomaan. Joo, siis kyllä sanotaan, että kyllä siinä otti paremmalta, mitä se PS4 jo helvetin hyvältä näyttänyt
RC-peli, että pikkusen hämäsi niiden ihme riftien käyttö, mikä näytti olevan semmoinen, että okei, peli tulee olemaan koko ajan niitä. Ja sitten siellä oli valitettavan paljon tämmöistä Sonin sinemaattispaskaa välissä, että wow, Uncharted-pelastuksia ja nippanappa just ja just tapahtuvia ihme Next Mahin hommia, niin toivottavasti ne on myös ihan minimissä ja on semmoista ihan puhasta pelattavaa vaan koko peli. Se kyllä näytti siinä kohdassa, kun alettiin näyttämään ihan oikea pelikuvaa, että se rifti-homma käy helvetin tyyliseksi äkkiä, kun koko ajan tulee niitä riftipulsseja siinä, niin ei purppuraa koko ajan raiskata silmille, ja sitten hypiittää, ja sitten taas tätä näin purppuraa vaan silmille, ja ii saatanaa, mä vois vaan juosta kenttiä läpi. Mä itse veikkaan, että tämmöistä ei tule missään nimessä koko peli olemaan, vaan toi on just jostain alkuintrosta, kun siinähän kuitenkin ennen tätä pelikuvaa nähtiin se, että Ratchet & Clank joutuu erilleen ja siellä toisessa jossain ulottuvuudessa tai tulevaisuudessa tai mikä onkaan oli sitten tämä uudempi, harmaampi kissaotus, joka on sitten jotain sukua varmaan ehkä tai jos se on toisesta ulottuvuudessa, niin who knows. Mutta mä veikkaan, että tämä pelikuva, mitä nähtiin, niin se on jotain ensimmäistä introa, kun ne on samaan aikaan samassa paikassa liikenteessä ja sitten tapahtuu jotain, minkä takia ne joutuu erilleen, ja sitten vasta se varsinainen peli ehkä sitten alkaa. Mutta nehän mainitsi siinä, niin, tai siis se kehittäjä, joka siinä kävi, että tässä on nyt mahdollista päästä planeetasta toisille sekunneissa, kävelet vain riftistä läpi, että se vähän vaikutti kuitenkin siltä, että se on se, kato, kun ei ole latausaikoja enää, niin täytyy esittää semmoista avaruuslentoanimaatioa. No se on tietenkin, että mutta mitenkään avaruuslento minipeli? Rest in peace, kummiship jatkossa. Oho, väärä sarja. Mutta valitettavasti näytti olevan vielä kuitenkin pre-alpha-tasolla, joka voi vähän kertoa siitä, että ei välttämättä ole ihan heti tulossa ulos. Että tiedä sitten. Tämä oli myös trendi koko shown aikana kaikille PlayStation Studios-peleille, että yhdestäkään ei mainittu edes niinku vuotta. Niin, vähän pelottaa, mutta siitä sitten varmaan lisää loppusanoissa. Hei, mutta ilouutisia niille turirunkkareille, jotka tätä kuuntelee. Teitä tullaan myöskin myöhemminkin häpistelemään. Tästä Female Ratchetista löytyy jo porno Twitterissä. No minkä niin, se oli hyvä se, että kiitos tästä. Oho, mitä kautta? Kuinka nopeasti? Kuka laittaa striimin kiinni siinä kohtaa, kun näkee sen ja lähtee piirtämään? Jumalauta. Siellä jotkut osaa multitaskää ihan selvästi. Se tulee automatiikasta ihan, että tajuu, kun show on loppu ja katsoo paperia. Mitä helvettiä täällä näkyy? Sitten Project Athia. Okei, se olisi Square Enixin joku tämmönen ihan nätti peli. Näytti vuosien takaiselta tuommoiselta tekniikkademolta, mitä on pyöritelty, ja tässä nyt sitten oli joku naishenkilö sitten huppupäässä hyppimässä tietyillä maisemilla, että ihan nätin näköistä, mutta sitten ei ollut oikein mitään muuta ihmeellistä sanottavaa, niin tiiä häntä. Sitten samalla keissillä mennään tämän Strain kanssa, joka on, mä oon kirjoittanut tänne, että kissapeli plus robotteja, ja Annapurna ja tulee ensi vuonna. Että se vaikutti ihan mielenkiintoiselta. Ihan jänskä, mutta kun ei siinäkään taas niinku kun se voi keostaa tuohon lauseeseen, että robotteja ja kissa, niin se on vähän joo. Niin, siinä justiinsa meidän Discordissa, menkää sinne, linkattiin se tekijän Twitter, ja mä sitä pikkusen sellailin tuossa näinä niin sanottuna tyylisinä hetkinä, ja siellä oli jopa ihan semmoista, että tämä kai nyt on semmoinen, että nämä liikut jollakin itse ajattelevalla kissalla ja selvitellään, mitä tapahtuu ihmiskunnalle ja selvitellään robottien ongelmia. Että kyllä mä pistin ihan odotuslistalle se. Selvähän se. Kattoo sitten, jos joskus Game Passiin vaikka tulisi, niin ei tällä näkymin vielä ihan kauheasti muuten kutkutellut. Mutta sitten, sitten päästiin semmoiseen, mikä laittaa kyllä suomalaiset sukat pyörimään jalassa. Returmal Hausmarque on laittanut
taas kerran kaikki rahat tiskiin, ja nyt olisi ehkä parempi sitten jo vähän onnistuukin, koska huijakkaa näytti siltä, että on vähän niin kuin toi volyymi näistä arcade-peleistä sitten kasvanut, ja ei näytä enää ehkä siltä, että toi, mikä se betassa ollut niiden tää helvetin ei Starfield, vaan myrskyratsastajat peli olikaan. Stormdivers. Stormdivers. Tässä se muistatko sitä? Älä sotke myrskyratsastajia tähän. Mä muistin vaan myrsky, jolta jotenkin se siihen liittyy. Mut joo, siis siitä on selvästi lainattu nyt, tai opittu sen verran, että third person räiskyttelyä voidaan tehdä, ja tämmöisessä avaruusmaisemassa. Mutta sitten ollaan selvästikin menty tonne niinku Remedyn tonne roskakorille katsomaan, mitä sitten ne on jäänyt. Ja on lisätty sitten tämmöistä hulluuden rajamailla olevaa ja tuommoista just paranormaalia ja mitä täällä tapahtuu meininkiä. Että kiva juttu, jos suomalaiset pelit tullaan tästä nyt tunnistamaan sitten jatkossa, että kaikki ne on jumalauta ihan sekasi siellä. Että no, mikäs siinä. Näytti silleen niinku heidän teoksekseen semmoiselta, että nyt on oikeasti yritystä ja vähän niinku kinosti, mutta kuten sanottua, se tuntui silti vähän Remedyn roskakori niinku möörinnältä, että mitä sitä on jäänyt. Että sitä gameplaytä kun mä katsoin, niin yhtenä näistä 100 ihmisistä, jotka on oikeasti pelannut Stormdiversia, jotka siitä sai jopa puhuakin, niin se lentäminen ja räiskintä oli ihan selvästi otettu sen moottorista. En ihmettele yhtä. Grafiikka vaan oli heti niin kuin 50 kertaa parempaa, että siinä on ilmeisesti se on nyt tullut rahojen kanssa vasta. Kyllä, kyllä. No, mitäs täällä muuten sitten? No, sen jälkeen sitten Sumo Digital on saanut taas uusia hommia, uusia rahoitusmalleja, saada tehdä taas ihmettään sen muitten pikkupelejä, eli Säkkipojan uusi paluu on tullut, Sackboys Big Adventure, ja on 3D-tasoloikinta, ja 4 pelaajan co-opilla jopa. Ei yhtään kyllä näyttänyt Super Mario 3D Worldilta. Ei ollenkaan. Mutta onko se huono kaikki juttu tässä kohtaa? Siis ei, kyllä se menee niinku parempaan suuntaan tästä vanhasta LPP-paskeesta. Ja pääset, se nyt on unohtanut tämän kenttäeditointi pääpainonsa ihan täysin ja keskittyy vain siihen pelkkään tasoloikkaan, niin olen kiinnostunut, vaikka LPP nyt ei missään tapauksessa olekaan mikään hirveä mediaseksikäs sarja. No, mediaseksikkäistä sarjoista päästään toisiin, koska sitten saatiin ruudulle tämmönen Fortnitein ja Twisted Metalin yhdistelmä, joka unohtuu viikoissa, sitten kun se tulee pihalle valitettavasti. Elikkä onko tää nyt Destruction All-Stars, tai Destructio, mä oon tänne vaan kirjoittanut. Elikkä joo, siis Twisted Metallia, joka on aina hyvää. Vaikka onkin vähän karkkihahmoja, tai tosiaan niinku pastilivärejä ja kaikkea muuta tuommoista, no kuten sanottua Fortnite-tyylistä sarjakuvahahmoa, niin vähän kutkutteli, mutta kun tulee varmasti elämään niillä pelaajamäärillä, ja jos tää ei ole tyyliin jollain alehinnalla tai plussassa heti tai ilmatteeksi tai jotain muuta, niin se tulee kaatumaan automaattisesti oman jalkoihinsa. Mä vähän veikkaan, että se on niinku PS5 ensimmäinen tämmönen niinku PS Plus-peli, mikä on ekana plussassa ilmatteeksi. Samalla kuin vaikka David Jaffen unohtumaton Drawn to Death. Mutta sanottiinko siitä, että se on eksklusiivi? Että mä näkisin, että tässä haetaan nyt sitä Rocket League-meininkiä ja voi tulla ihan hyvin muillekin. Juu, ei sanottu, että eksklusiivi ei varmaan olekaan, mutta en mä tiedä, siis tuommoinen Fortnite-tyyli nyt ei oikeasti iske yhtään, kun hahmot on Crazyn Edky ja kaikki, ja ja sit tämmönen pikku nyanssi, mikä tosi kovin iskee, tai särähtää korvaan, et sä voi antaa pelin nimeksi, tai pelin nimessä ei saa olla All Stars, jos se on täysin niinku uusi IP. Joo, se koska on kyllä aika pönttöä, niinku, että mikä All Stars. Ei nää niinku mitään staroja entuudestaan, niin ei se ole silloin All Stars missä tapauksessa. Mainittiinko siitä, ketkä tämän pelin tekee? Ei. Joo, näin mäkin muistelin just. Se on aika jännä veto kyllä, että
On se varmaan netissä jossain tällä hetkellä, mutta ainakaan siinä traikussa ei ollut. Koska siinä oli kuitenkin jotakin semmoista vähän tutun tuntosta omasta mielestä siinä grafiikkatyylissä. Ja musta se oikeastaan näytti jopa ihan mielenkiintoiselle, että jos se on joku 20, niin en näe miksi en kokeilisi, mutta varmaan jää sille kokeiluasteelle. Pistä vaikka piriin se 20 mieluummin. Tai johonkin järkevään. Johonkin järkevään. Mulla on jo kaikki säästöt piriissä, niin ei se haittaa mitään. Okay. Sitä löytyy. Selvä, selvä. Joo, mitäs täällä muuta? Peli, josta mä en lisänimeä ehtinyt kirjoittamaan ylös, mutta tää oli se Dyna-pelin niin kuin ensimmäinen niistä, mitä ruudulle pärätti. Elikkä, onks toi nyt sitten se, mitä joku luki, eikö se ole Xena, mutta se oli Kena ilmeisesti. En tiedä, mutta se oli kuitenkin tämä Disney-animaatiotyylinen yhdistettynä Avatar tuollaiseen seikkailuun, ja siellä sitten ei se siniset smurfit sisältävä Avatar, vaan tämä animaatiosarja, niin sellaisen niin kuin open worldissa olevan hack and slash action peli kai sitten. Mä olin ensin mutta siinä mä olin se näytti jollain tavalla siistiltä, mutta ei mikään niinku tajuntaa räjäyttävää, mutta semmoinen kuitenkin, mitä aion pitää tutkalla, koska tuommoiset pelit yleensä yllättäen, jos ne on laadukkaita, niin ne on ihan helvetin hyviä. Että just ajatellaan vaikka Mark of Cree tai sitten tämä Enslaved, mitkä on ollut vähän tuommoisia samanlaisia pinnan alla kyteviä ison maailman toimintaseikkailupelejä, niin potentiaali on. Ihan. Siis ulkoasu on niinku just tommonen sama fiilis itselläkin, että aluksi oli just, että onpas ällösöpöä, mutta sitten kun siellä oli niinku just vähän semmoista, ei nyt ihan realistista voi sanoa, mutta silleen niinku todella se on animaatioleffamaista. Niin, tosi puhtaan näköistä, ei näyttänyt sellaista vielä niinku, ei ollut enää sitä pelkkää ällöyttä tai ällösöpöyttä siinä seassa, niin sit se oli sellainen kiva balanssi, että sitten voisi toimia, mutta sitten kun sitä jo actionia näki, niin vähän noin tuommoiset Dyna-reaktiot myöskin, että wow, tosi siistiä, ja sitten hetken aikaa, no ei tämä action nyt kauheasti kyllä vakuuta vielä, mutta tosi siistiä kuitenkin. Se oli Pikmin-klooni. Niin, no sekin. No niin, ja nyt sitten jo listalle päästiinkin se asia, mihin ei tarvitse varmaan pysähtyäkään kauheasti, mutta hoi voi, Dino Visual Novel, mitä sanoo tämmöinen kombo, onko heti kauppaan lähdössä kukaan tai jotain muuta. Ensi vuonna kuitenkin on tulossa Goodbye, oliko toi sitten Volcano High, ja näyttää Visual Novelilta, jossa laitetaan dinot panemaan tyyliin. Että siis tää oli ihan niinku, että se Night in the Woodsin tekijä olisi päättänyt niin, että no, tehdäänkö nyt vielä Tumble Rimpit peli. Ja mä kyllä sanoisin, että se ei kyllä päätä tehdä enää yhtään mitään tällä hetkellä. Se on totta, se on kyllä totta. Joo, jollei siinä näy K18 leimaa ja sitten Hardcore Sex and Drug just, niin ei kyllä kiinnosta. Mielestäni myös vielä Violence siihen päälle, niin sitten on niinku oikea kompo, ai että. Joo. Tekis mieluummin pelin sitä Dinosaurs Jim Hensonin ysärisarjasta, missä oli niinku oikein elämän dinoja. Joo. No, Dyna-peleistä puheen ollen tuli se oikea iso pommi, josta toki meistä jokainen vittuili, että eihän tämä koskaan tulekaan ulos. Eli Soulstormia nähtiin nyt sitten ihan oikein videon muodossa, eikä minkään Twitterin levinneiden gifien muodossa. Eli siis näyttää olevan ihan oikeasti peli. Olisi niin kuin jotain niin kuin taustaliekia ja kaikkea muuta. Ja siis, mutta ei vieläkään, ei edes julkaisu vuotta. Niin kuin et ei päivää, ei kuukautta, eikä vuotta, joka on tältä studiolta vähän semmonen, no vähän niinku heidän tapansa jo, mutta myöskin vähän semmonen huolestuttava tapa, että jos se nyt jukolauta joskus syytä tulla ulos. Et en mä niinku henkilökohtaisesti voi ymmärtää, että miten se studio on vieläkin pystyssä, kun mitä ne tekee niitä portteja niinku Xbox-aikaisista peleistä, niin kuinka monta kappaletta niitä Dynakaan nyt voi ostaa, että niillä on niinku studio pystys. Et huikka. Siellä on vaan hyvät suhteet rahoittajiin.
saa olla todella hyvät suhteet. Tai mafiaa tai johonkin muuhun, että mistä tuommoista... Siinä on se tyyli, semmoinen vanha 70-luvun New Yorkin tyyli, että mafia pyörittää pelistudioja. Määrää tahdin. Kyllä. No, sitten. Ghostwire Tokyo, tuo peli, jonka tämä eräskin nainen, joka sai internet-suosiota hyvinkin paljon, kävi esittelemässä ja joka sitten saikin lähteä studiolta. Ja Mika Mojotti itse ohjat ja totesi, että vittu tästä tuu mitään, minä teen pelini. Ja kummituksia siellä tuntuu olevan Tokiossa yllättäen, mikä itseni niin kuin vähän kutkutti, oli se, että oho, tässä onkin FPS-kuvakulma. Ajattelin koko ajan, että se on third personia, mutta ei sitten. Ja mutta sitten kun näki sitä itse pelikuvaa, niin oli vähän silleen, jaa, että tässä joku hahmo tekee tämmöisiä Naruto-käsimerkkejä sitten, maalailee taikoja siitä sitten maailmaan ja ampuu niitä niihin hemmetin demoneihin, että jee. Mutta ihan kiva. Joo, se kyllä näytti heti, kun alkoi se tappelusysteemi siinä näkymään, niin mietin vaan, että mitä helvettiä tässä oikein tapahtuu. Semmoista käsien huitomista vaan ja kauhoja pikselimössä ja räjähtelee kaikkialla. Ja... Toki jos ne pitää kaikki tehdä itse, se oltiin niin kuin ensimmäisen tämän uuden Samurai Shodanin tapaa, että ei Samurai Shodanin, niin Samurai Warriori. Ajattelin kanssa, että sitä helvettiä. Kyllä, mutta siinä kuitenkin oli kaikki noi erikoisliikkeet just, että hei, tästä nyt painat tämän komentorivin ja nyt tapahtuu tätä, niin jos tuossa on samanlainen, että pitää trikkeleerä rämpyttää vaikka kuinka pitkä komponi, niin sitten tapahtuu joku taika, niin sitten olisi kiva. Tai sitten se on VR-peli ja sun pitää heiluttaa käsiä siellä. Eikä siellä vaan PS-moveja. Niin, se on aika yksittäinen käsiliikky sitten, että oho. Mut juu, sekin tulee ensi vuoden puolella vasta, jotenka rip tämä vuosi. Ja mitäs mä oon tähän? Mä oon kirjoittanut Avaruusspirit. Joo, juu, selvä. Ei mulla muuta luekaan siitä, kun se tuli ensi vuoden puolella. Eli pelin nimi ja kaikki muut on mennyt ohi, koska mä en muista yhtään mitään, mitä tässä tapahtui selvästikään. Hetkinen, eikö siis Avaruusspirit vai Avaruusspirit? Avaruusspirit. Ai saatana. Mutta ei ole vielä se Capcomin Avaruusspirit, että se on sitten eri. Ei, tämä oli se joku, missä lähdetään avaruuteen pelastamaan maailmaa. Siinä oli sitä Interstellar-musiikkia. Ai saatana se. Joo, se mistä niinku katteli vaan, että jaa, missä tässä on se peli? Että video on kyllä kiva. Jylhät oli musat kyllä. Joo. Siinähän näkyy ihan pelikuvaa, mutta se oli vaan semmoista, että avaruusalus vettää pitkiä. Joo. Okay. Tämä oli niinku sitä pelikuvaa, mutta mä kyllä pistin kans niinku taas seurantalistalle, että siinä tuli semmoinen kiva Outer Wilds-vipaat, että pitää seurailla. No selvä, kiva, kun joku tykkää sitten. No, God Wall, joo, näyttää kyllä joo PS Femma-peliltä, juu, kyllä. Musat myöskin semmoista 5x5 kamaa, jotka sopii peliin kuin nyrkki silmään. Kiittirändi. Eikö niitä oli se Gearbox-juttu? Joo. Mutta siis tämähän oli, eikö tämä ollut Game Awards siis ensimmäinen koskaan julkistettu PS5-peli? Joo, kyllä. Eli se tulee niinku jollain tavalla jäämään kuitenkin historiaan. Joo, se on varmaan se ainoa tapa ehkä. Mun on pakko myöntää, että jollain pervolla tavalla mä olen vähän kiinnostunut tosta. Eikö joku Discordin puolessakin menkää sinne heittänyt just läppää siitä, että hei, tää Raid Shadow Legends on nyt sitten tulossa isolle konsoleille. Että... Siinä oli vähän semmoista Darksiders-meininkiä, niin jää nähtäväksi. Miten se oli kuin hyvä asia? Koska se on ihan, Darksiders on ihan semmoinen 7/10 OK-pelisari. Miksi se on hyvä asia? Eteenpäin. Selvähän se. No kiva tässä taas Serker saa selvästi paikata, koska mulla on nimi ja kaikki muuta, mutta mulla ei ole mitään käsitystä taas, että mikä peli. Tää on niinku, visailuosio saatana, missä mä kysyn kysymykseen, enkä tiedä vastausta. Solar Ash. Mä oon kirjoittanut tänne Dyna-peli. Ja Third Person pastillivärit ja ensi vuoden puolella tämäkin. Tämä oli niiltä Hyperlight Drifterin tekijöiltä se, joo, aivan. Missä sukellettiin sinne mustaa aukkoa ja sitten tuli jotakin jumalaa ja sitten alkoi tapahtua. Joo, no kuulostaa kyllä ihan oikeat sitten.
Tämä oli niin kuin, että oikeastaan aika paljon tuli näitä niin kuin pikkupelejä löytyä sinne odotuslistalle, että sinne vaan jonon jatkoksi. Mm. Jää nähtäväksi, mitä sieltä tulee ulos. Ihan kiva, mutta no, kuten sanottua ja nähtyä, niin ei jäänyt paljon mieleen valitettavasti. No, pelikuvaa ei nähty niin kuin sekuntiakkaan, niin se on vähän nihkiä. No, sitten tämmöisiä taas yllätysteoksia, tosi yllätys, eli Hitman jatkuu taas. Tästä nyt oli jo tiedossa, että ne tekee uutta Hitmania, koska miksi ne ei tekisi, se myy ihan järjettömiä summia, ja heillä tuntuu olevan kivaa sarjan parissa, niin mikäs siinä sitten? Hitman 3 tammikuun puolella ensi vuodella, että tota... En muista ihan tarkkaan, mutta taisi mainita siinä jossain välissä, että on niinku trilogian päätös. Joo, siis näissä uusimmissa Hitman-peleissä on rakennettu semmoista niinku yhtenäistä tarinalinjaa siinä tappamisen ohessa. Mm. Ja tämä nyt ei sitten tule olemaan se lopetus sille, mutta nyt mun mielestä kyllä menit valehtelemaan. Eikö ensimmäinen Hitman floppaannut ihan helvetisti? Niin. Ei se sen jälkeen, kun se tuli sitten tuli se kokonaispaketti, niin silloin se möi sille ihan kivasti jo, mutta se episodipohjainen juttu oli ihan hirveetä. Joo, sitten kun ne sai itsensä irti niin kuin Square Enixiltä, niin sitten alkoi menee ihan hyvin. Niin, sehän se on just se kaikista hauskinta, että onne vaan IOin tyypeille, että alkoi lähtemään homma oikeasti sujumaan. Mm-hmm. Tämä on myös hauskaa, että kuinka monta vuotta oltiin tässä niin kuin ilman Hitmania ennen tätä uuden sukupolven Hitman-peliä. Ja nyt 4 vuotta saatu 3. Mutta selvästikin, kun pojat tykkää tehdä, niin mikä siinä sitten? Että... On ne hyviä, hyviä pelejä. Se on heidän tuottajansa, heidän niin, lehtokapsensa. Kyllä, ja niinku pitkäikäinen sarja kuitenkin jo. Ja voi puhua oikeasti sarjasta. Niin, ja näin vielä olisi Jesper Kyd säveltämässä. Onko se näissä uusissa? Ei. Eikö se ole jotenkin riitaantunut mun mielestä Ion kanssa, niin sitten olisi koko gängi koolla, mutta mennään näillä. No, sitten saatiin lisää kenties 3D-tasoloikintaa, kai se sitä pelkästään on, eli Astros Playroom, eli niin, ehkä nyt ollaan päästy pois VR-kahleista, koska sitä ei ainakaan mainittu sanallakaan, koko muuten showssa, joka on ihan positiivinen asiatus tavallaan. PSVR-faneille ei varmaan ollut ihan kauhean positiivinen ajatus, mutta mikä siinä sitten? Kirjoittelin tänne vaan, että jee, että kiva. Tuommoisia tietenkin 3D-tasoloikintoja, ei niitä koskaan nyt liikaa varsinaisesti ole, ja sitten kun ne tulee itse Sonyn niin kuin alajaostolta, niin toki sieltä voi tulla Knäkin tasostakin joskus, mutta et vaihtoehdot on monet, mutta no kuitenkin ihan kiva. Sitten... No, taas. Dynapeli Part 316. Little Devil Inside. Ja on kirjoittanut, että jännä taidetyyli. Ja tässä oli muistaakseni se hieno paskaleikkaus, missä ukko on vääntämässä jöötiä. Ja sitten se, joku pommi tipahtaa siellä toisessa ulottuvuudessa. Ja sitten se leikkaantuu siihen, että paska tiputtaa tonne vessanpönttöön. Että siisti. Se on aika kuvaava kyllä Raikulle silleen, että... Tästäkin olisi ollut mielenkiintoista nähdä tuota pelikuvaa. Tämä on joskus aikoinaan kickstartattu peli. Joo. Siitä silloin näytettiin pelikuvaa. En ole mennyt katsomaan, mutta ihan jäi taas semmoinen, niin kuin, että kiinnostava teos. Mutta taas oli, tällekään ei tainnut tulla tuota julkkaria kuitenkaan. Ei, en ole ainakaan kirjannut ylös. Että... Joo. Ja ilmeisesti tätä... Dynan sanoja lainaten taas, että tämä Dyna paikalla koko shown ajan, mutta on tehty jo niin kuin Iisakin kirkkoa konsonaa tätäkin teosta, että mitä joku 10 vuotta kai tai jotain. Tai se oli suora lainaus, että en tiedä itse hevon helvettiä asiasta, mutta pitkään kuitenkin väännetty. Mutta sitten nähtiin, no NBA-takin, no melkein nähtiin, että hiki on niin kuin, se on... tämän vuosikymmenen se juttu. Sitä vuodatettiin paljon siinä. Se oli Ray Tracing hikeä. Kyllä, Wave Racing hikeä. Oi saatana, samanlaisella vesifysiikka-aivulla. Lainehti sen otsalla. No. Oselotti sanoja Älä nyt komppa Oselotti. On semmoinen kohta, mitä ei kannata tehdä. No, sitten... Nähtiin vähän taas lisää piripelejä. Miten sekin voi olla jumalauta tämän koko homman teema?
Bugsnack, jossa siis mitenköhän tota nyt sanoisi edes? No tää on Octopadin porukon Viva Pinjata ripoffi. Käytännössä joo, paitsi että kaikki hahmot oli ilmeisesti jonkin sorti hedelmiä ja marjoja ja oli siellä sitten kai jonkin sorti herkkuja muutenkin, että joku mansikka mynkiäinen siinä sitten meni, joko tää helvetin mikä lie elikko siinä sitten otti ja söi popsi naamariinsa ja oli silleen, että hei, tämä on ihan tämmöistä kivaa hommaa. Mut joo, Octodadin porukan tekemä peli tulee tämän vuoden puolella ja siis kai taas semmonen, että kiva niille, jotka tykkää tommosesta artstylista ja näin poispäin, mut itessään sitä peliä ei vielä niinku avattu, että miten se toimii. Niin on vähän harmittavaa. Yrittihän ne siinä selitellä, että nää syöt sitten niitä ötököitä, niin sulle kasvaa erinäköisiä raajoja sitten nää suoritat niillä ongelmia, mutta näytti kyllä niin tyyliseltä kuin olleen voi. Tää on niinku Redin seuraava etappi, että sekin peli kuitenkin tuli jo ulos ja kukaan edes huomioinut, että se tuli ulos. Mutta toi. Sitten jotain oikeasti saasta, mistä niinku itselläkin suka pyöri jalassa, vaikka tämä olikin nyt jo tavalla tai toisella vuotanut tai ennustettu tai mikäli olikaan ollut tämä niinku tikanheitto arpajaisissa ollut arvuuttelu, mutta Demon's Souls, sen uusioversiointi, toki ei lukenut mistään uusioversioinneista varsinaisesti, luki vaan, että Demon's Souls, ja sitten loppuun välähti Blue Pointti silleen nopeasti, että kyllähän olisi kakkosen siihen pistänyt perään, jos olisi joku jatko. Joo, mutta luulisi, että siinä olisi ollut joku tommonen niinku HD tai jotain muutakin, tai mikä lie Remastered lisänimi, mutta Mikä tuossa kolossuksessa oli? Oliko siinä Remastered? Oliko siinä vai mitään? Bluepointin selvästi kaava. Ne omii nää koko paskat silleen, että se on meidän peli ollut alun perinkin. Mutta siis alkuintro siinä nähtiin. Musiikista puuttui vähän sellaista ponnekkuutta, mikä alkuperäisessä on. Oon kuullut sen aika monta kertaa, nimittäin kun Pleikkari kolmosen menussa, kun vahingossakin meni siihen. Ja kun Pleikkari kolmosen menussa niissä kaikissa peleissä, tai suurimmassa osassa oli joku musiikki taustalla. Ja se saattoi olla saatiin kevyesti lähtevä, tai saatiin kivan niinku sellainen sopivalla tasolla oleva, mutta Demon's Soulsissa se paukauttaa ne ensimmäisen passujytäykset silleen, että tukka lähtee päästä, niin se on jäänyt selkäpiihin monesti, kun siihen on mennyt vaan niinku ohi mennyt, ja sitten se bam bam, saatana soi vaan, niin se on aika iskostunut, mutta joo, itse olen enemmän kuin tyytyväinen, että tää on tulossa, toki tällekään ei mitään julkaisupäivää eikä mitään muuta kaupunkia. Eikä pelikuvaa. Ei, että ainoastaan se intro, että näkyy vähän, että lohikärme näyttää vähän erilaiselta, että jee. Vähän erilaiselta. Niin, no, ei näytä lohikärmeltä. Kaikki siinä enää oli kyllä uusittu, että Flame Lurkerkin näytti jopa joltakin demonilta kuin enemmän semmoiselta tulipallolta. Ja sitten tämä se Fluted Armor Set, joka sillä päähamalla on päällä, näytti ihan paskalta. Kyllä. Mutta jos saa penetraattoribossin armorit päälle, niin sitten instabuy. Siinä ei ole kysymystä. Ja ehdottomasti siis, koska on Demon's Souls, niin on day one. Ihan koska Demon's Souls. Että tykkään. Mutta sitten Deadloop ja Arkane Studiosin FPS-räiskyttely ja tämä Blaxploitaatio-tapaus, joka on nähty jo aikaisemminkin. Tai on esitelty, ja nyt oli ihan pelikuvaa, ja näin poispäin, niin ihan kivalta. Toki vähän semmoinen, että itsekin kommentoin Discordissa sen verran, mitä ehdin tämän kirjoituksen lomassa, että puuttuuko tästä tekstuurit tästä pelistä, kun oli jotenkin niin yllättävänkin plankon näköisiä osa niin kuin ympäristöistä ja hahmoista ja muista, että se siis näytti Dishonoredilta, mutta erinäköisessä taustassa. Niin, sekin on ehkä tapa sanoa. Mutta kyllä, mä jo sanoin silloin aikoinaan, kun tämä tiisattiin, että kiinnostavalta näyttää, niin ei kyllä hypeä laantunut ollenkaan tässä, että Arkane tekee nyt yleensäkin aina loistavia pelejä, vaikka Dishonored 2 oli nyt mitä oli. Ei sekään huono peli ollut. Mutta ainoa
mikä kiinnostaa vielä tietää, on, että miten tuo loop-systeemi siinä tapahtuu. Että onko se sitten, että nämä aina aloitat siitä samasta pisteestä, vai onko tässäkin jotkut niin kuin, tallennuspisteet? Sepä se. Mutta ihan jo kiva. Ei toki semmoinen peli, joka olisi niinku huutanut Next Geniä, mutta semmoinen peli, joka näytti kivalta pelata. Et näin pois päin. No, sitten myöskin Resident Evil 8 astui lavalle. Tai mikä siinä luki, Village. Ja siihen sitten oli 8 saatu sekoitettua sekaan. Niin FPS-kuvakulmat jatkuu. Chris on hieman ehkä turvonut viime näkemästä. Ja Ethan on myöskin sitten kenties päähahmon roolissa, ainakin silmistä päin on kuvattu yhdessä kohtaa ja mainitaan nimeltä, niin mikä siinä ensi vuoden puolella on tulossa, mutta se mikä mua vähän ehkä narautti tässä traikkoa kattellessa, koska siis kun tää nyt on kuitenkin Power of PlayStation 5 ja näin poispäin, että tätä traikkuu kattoo ja se FPS on aikamoinen. Että tota, se nyki ja päki aika jyrkälläkin tahdilla. Ja ei siitä nyt ainakaan sellainen mielikuva tullut, että no niin, nyt ollaan uuden tehokonsolin äärellä. Että vähän silleen, että ehkä sen traikun olisi voinut vielä rendata kerran uusiksi vaikka. Että jos olisi kerran niin kuin yrittänyt vielä, että se olisi saanut saaseksi niin kuin edes jokseenkin smoothiksi. Mut mikä minä olen tuomitsemaan, kyllä niin kuitenkin kiinnostaa ja näin poispäin, mutta muuten ei kiinnostaisi pätkääkään tämmöinen FPS-säikyttelykauhuilu, mutta totta kai Capcom kyseessä. Niin. Ehdottomasti hype. Ja sitten tota noin, kun ei mun mielestä ei ne ole hyvin Resident Evil-pelejä mun mielestä. Niistä kuitenkin puuttuu se Resident Evil meisinki. Ja toivottavasti tänne on niin viimeinen tämmöinen NS-vakavamielinen ressa. Että saadaan päätös tälle kurmoilulle. Kaikkea sitä kuulee ja näkeekin, että ensi on Kriski oli lihonnut 50 kiloa niin, siinä. Niin, sehän se. Mutta se on kato jättänyt varmaan horkat pois, tai vetää niinku tuommoista kasvuhormonia, niin siinä tähän turvottaa. Niin, se on hevonen seuraavassa osassa sitten. Mut joo, siis kuitenkin, kyllä niinku, siis joo, aika on mennyt jännästi kyllä, kun kutosessa oli liian häiriintynyt meininki, ja sitten piti mennä vähän vakavampaan, ja nyt on liian vakava meininki, ja sit meillä siis oli niinku kakkosen ja kolmosen remake on varmaan sekoittanut päätä, koska ne on kuitenkin niin vitun hyviä molemmat, okei kolmonen ei niin vitun hyvä, mutta kakkonen, niin enemmän sitä kaipaa niinku semmoista kuitenkin vanhaa kunnon Resident Evil hassuttelumeininkiä. Puhtaita zombeja puhtaassa kaupunkiympäristössä. Niin, ei tuommoista niinku vakavaa säikyttelyä, vaan semmoista niinku, no niinku sarja alun perinkin oli, että B-leffojen hengessä tehty, niin totta. Jatkakaa, kiitos. Paitsi ei kutosta, ei siitä, ei sinne. jos punaiset tynnyrit räjähtäisi yhtä kovin kuin kutosessa, niin sitä mä kyllä haluaisin, että sehän muuttui koko ruutu jumalauta punaiseksi, kun jysähti niin kova. Mm-hmm. Mutta joo, Capcom jatkaa meininkejään. Tää on se avaruuspirisetit numero 2. Pragmata, eli jonkin sortin avaruussotilas päätyy kaupunkiin, jossa ei ole ketään, ampuu jonkin sortin, minkä lie flairin ilmaa, josta tulee sellaisia pikseleitä sitten sinne ilmastoon, ja sitten lähtee sitten katsomaan, mitä varmaan historiassa on tapahtunut, tai jotain muuta, who knows. Siinä kissa näkyy kans roolissaan, kissat on Next Genin juttu selvästi, ja joku pikkulikka sitten myöskin. Eikö Blakerin maskitettu kissoja alun perin? Totta, ei kyllä ihan tämmösiä. Mutta kuitenkin ihan jänskän näköistä settiä, toki pelkkää videota ja taas semmoista, että aluksi ajattelin, että jaaha, sitä on Kojimalle menty antamaan sitten rahaa, voi luoja teidän kanssa, mutta ei ilmeisestikään, että Capcomin logo pienellä saatana nurkassa ei mitenkään isosti edes mainittu, ja sitten vielä jylhästi 2022 siihen niin, että kiitti tästä. Oliko tämä ensimmäinen 2022 peli, mitä ollaan koskaan nähty? Kyllä mä tohdin uskoa, että All right. Näytti ihan Dead Space, tai ei mulla niinku joo, siis se on kyllä ihan kans totta, että olikohan tämä nyt se peli, josta se Dead Space-kirjoittaja oikein mainitti, että hänen pelinsä näkyy tuolla noin
Ihan mahdollista toki, että kuvittelee miten EA:lla hommat meni, niin ei varmastikaan sinne palaamassa ihan heti. Miksi Capcom soittaa sille jäbälle silleen, että hei, me ollaan tekemässä sellaista peliä, missä on tämä Dead Space 1 ja 2 tämä gravity-mekaniikka käytössä, että tuutko käsikirjoittamaan tämän? All right, totta kai! Mä oon tottunut käsikirjoittamaan tämmöisiä pelejä. Jos on nähty, että tämä henkilö on, ja kuten nämä piirit typpää menemään, niin hei, on kuullut juttuja, ja oot kaverin kaveri, niin miten ois? Oot tehnyt tämmöisiä pelejä, missä on, tai oot käsikirjoittanut tämmöisiä pelejä, missä on tämmöinen no gravity-tila. Eikö tänne? Myöskin se, että se päähenkilö ei ainakaan, trailerissaan se mainitti vain yhden sanan, niin siinä oli kans hiukan semmoista Dead Space-mäisyyttä. Vaikkakin kylläkin kakkosessa ja kolmosessa sitten taas Isaac on semmoinen, niin kuin, että fuck shit, fuck. Meininki, että... Dead Space 3. Oi voi. No, sitten vielä loppuu ennen kuin konsolista, josta mä en edes kirjoillut mitään tänne, mutta Horizon 2, se nyt sitten on todellista totta. Toki nyt on sitten PlayStation-fanit voi taas riamuita, koska nyt ei ole nyt on konsolilla oma uusi panttivankinsa, että voi sanoa sitten, että nyt PlayStation on paras ja niin poispäin, että Forbidden West on lisänimi ja nätiltähän tuo näyttää, että ympäristöt ja kaikki muu siinä videolla oli ihan nätin näköistä ja ravut oli kivan näköisiä. Ei ollut kyllä suuri kokoisia, että se on kauhean miinus. Oli joku Dragon Ball juttu kanssa jossain välissä, mikä oli jollain tavalla pähen näköinen, mutta en tiedä enempää. Tällekään ei mitään julkkaria tullut, ylläri. Ja salaa niin kuin toivon, että se tulisi kuitenkin tänä vuonna konsolin julkaisuun. Ja, samalla viikolla tulisi Breath of the Wild 2. Se olisi kova. Historia toistaisi itseään ja jenki taas unohtaisi täysin Horizonin. Entä se nyt aleta voi valehella itsellemme, että näytti se kaunilta, mutta se on tullut olemaan paskapeli. Tyly. No, oli ykkösessä hyviäkin juttuja, joo. Mutta... Ei ollut. No oli tavallaan... Älä nyt ala puhumaan vasta, ei ollut. Okei, siis uskon, että kakkosesta tulee olemaan Sonin nykypäivän sinemaattista paskaa, mutta no en mä puolusta sitä, ei kiinnosta. No niin, hyvä. Selvähän se siinä sitten. No, mutta sitten päästiin siihen konsoliin itsessään, että ohjaimestahan nyt oltiin jo nähty ulkoasu ja oltiin kuultu näitä kaikkia juttuja, mutta siinä nyt niitä täsmennettiin lisää, että se haptinen feedback on ja näytettiin olevina hienolla grafiikalla, että miten se voisi toimia, että kun niitä tatteja tai triggereitä painaa, niin miten se niin kuin sitten vastaa sillä haptisuudellaan teikäläisen sormiin. Siitä tuli meikälän mieleen vaan se switchi, kun esiteltiin, niin tämä Senran Kakuran tyyppi oli silleen, että hei, tämä motion controlli ansiosta te voitte tuntea se, miltä tissit tuntuu. Yes. Tällä näin tainnut olla siis Switch-tilaisuudessa ollenkaan. En ainakaan muista. Ei tästä ole Twitterissä, mutta en ihmettelisi, jos se nyt myöhemmin laittaisi, että hei, nyt te voitte näitte tatteansiosta tietää, miltä nännien hiplailu tuntuu. Haptinen feedback taas siihenkin. Oi luoja. Älä koskaan käytä termiä analoginen tatti, että niin. Siitä tulee liikaa tuommoista, liian kovat mieleyhtymät johonkin muihin juttuihin. Niin siellä liikaa samoja kirjaimia tiettyihin asioihin. Väki jo hieroo käsiä yhteen, että no niin. Että no joo. Markkina löytyy. Kyllä, ohjaan näyttää ihan kivalta, että on myöskin motion-ohjaus olemassa, että NK kiittää. Mutta mitäs sitten Me voidaan katsoa niitä Splatoon 2 statseja, että kumpi on kovempi siellä, että kyllä se gyro on tulevaisuutta. Olkoon vaan, paska mikä paska, mutta joo, paskasta. Ei puhuta sit Kyllä sit joutaan vähän puhumaan, koska se, miltäs nyt sitten kuvailisi? No ensinnäkin sanotaan näin, että siihen tulee tämmönen ihan oma myöskin Digital Edition, josta puuttuu tuo asema kokonaan ja ihan julkkarissa. Se, että paljon täällä säästetään kuluttajalta, on sitten kysymysmerkki. Paljonko, koska jos se on 500 gigaa ja pelit vie sen 150 gigaa per chipale, niin vittu on siistiä.
On. No toki siis pelithän ne asentuu aina sille kovalevylle kuitenkin, että sinällään niin kuin levyllä ei mitään virkaa nykyisin tavallaan oo. Muuta kuin se, että sä voit myydä sen jälkikäteen helvettiin, jos se on semmoinen peli, mitä ei halua kokoelmassaan pitää. Tähän väliin myös Discordin mainostus, menkää sinne, Serkel pistänyt kuvan PS5:sta. Joo, kyllä. Dragon Ballin selin ulkoasu on kyllä näppärä. Mä tykkäsin tästä toisesta, joka oli niinku tuosta Yu-Gi-Ohista Kaiba, ja sen pää oli löyty tuohon päälle. Sekin kyllä näytti niinku ihan yksi yhteen, että joo. Ei jessus sentään. Mut joo, menkää katsomaan. Miten tätä konsoli nyt voisi muuten kuvailla, niin se on vähän tuommoinen niinku buffalon ulkoinen kovalevy, jolla on tuommoinen valkoinen jakkutakki päällä, missä on toiset niinku lepahtaa tuossa olilla sitten. Et toi on vähän hämmentävän näköinen monoliitti noin niinku ylipäätään. Siis tommosia Elisan modemia on kaikilla himassa. Joo, siis aika pitkälti, että siis, ja toi, siis missä toi on toi levyasema, niin sehän näyttää ihan kuin se olisi niinku just silleen, että tää on ensin muotoiltu ja sit joku on tullut tuotantotiimin sanomaan, että hei jätkät, jumalauta, mihin se levyasema tähän mahtuu? Sitten silleen, ai niin, levyasema. No ootaisikö mä vähän levytän tosta? Noin, se on sinne suunnattunut nyt. Se on hyvä. Toi on semmoinen, niinku, tietysti kun on ulkoisia kortinlukijoita, niin näyttää semmoiset, että se on niin, niin ruma, että se vaan tykätään siihen. Jotakuinkin. Mutta toi kääntyvä pinta, mikä tuolla päällipuolella näyttää, niin se on ihan kuin Buffalon ulkoinen kovalevy. Siis aivan samanlainen, niinku, kai siinä on muovivalussa sit säästetty pari euroa tai jotain muuta, kun on lainattu suoraan. Mut. Mä vaan ihmettelen sitä, että mitenköhän ne saa nyt nämä, onko tuossa tosissaan ilmaflow sitten paljon parempi kuin mikä nyt on pleikkarin nelosessa, koska ei kyllä ihan näytä siltä, että niin miten sä tonne tunget 6 tuuletin sisälle? Näyttää ihan siltä, että se muuten sitten huutaa. Mä haluan toivoa silleen, tuolta toisesta suunnasta. Mä haluan toivoa silleen, että kaikki niinku tekniikka on tuolla ohkaisessa päässä, ja sit toi läskipää, tai toi tai toi niinku isompi pää on tyhjä täysin, ja siellä sitten ilma hernosti pöhisee. Mut joo, tosiaan se näyttää siltä, että tulee olemaan kyllä ehkä pieniä ongelmia äänen kanssa, koska ei siinä ole mitään, mikä ainakaan näistä grafiikkakuvista ilmeni, se poistaa sitä ääntä hirveän hyvin. Ainoastaan siis mikä toi, että kun jos on tarkoitus pääosin olla tuossa vertikaalisessa, eli pystyasennossa, niin toi niinku yläpuoli, kun no, lämpö karkaa ylöspäin luonnollisesti, niin kun se näyttää tosiaan avoimelta tuolta, niin jos se puskee sieltä sitä niinku molemmista suunnista huis helvettiin, niin se nyt voisi olla ainoa semmoinen. Mutta sitten jos vertaa kilpailijaa, missä on niin, niin paljon enemmän sitä poistopinta-alaa, ihan niin kuin nähty kuvissakin jo, ja varsinkin parodiakuvissa, niin kyllä tässä kohtaa aika helppo veikata, kumpi konsoli on äänettömämpi. Kyllä, ja sitten kun mua huolestuttaa se, että kun on nähnyt sitä kuvaa boksin siitä, miten se konsoli pystytään avaamaan, ja miten sä pystyt kaikki varaosat vaihtamaan, ja siis se on silleen, että sä käytännössä otat yhden hantaakin sen pohjasta auki, kloks, ja vedä koko paska pois sieltä niinku kuoresta. Niin tää nyt näyttää siltä, että mites mä tän niinku avaan missään mielessä, jos mulla olisi semmonen tarve. Et no, mutta sehän on avattu tuosta toisesta päästä jo vähän valmiiksi, niin sit vaan, hivuttelee. Juu, hivuttelee luottokorttia tai talttaa siinä välissä, niin sit se lähtee. Kyllä se on hyvässä vauhissa jo. Joo, se on kyllä ihan kattoin tuota, että miten tuo laitetaan oikein sivuuttaen. Siis joo, se varsinkin se joo. Näyttää siltä, että tuo alusta kuuluu ihan tuohon pakettiin. Ja, niin pitäisikö mainita muutenkin, että mikä kaikki kuuluu pakettiin? Mitä kaikki kuuluu pakettiin? En minä vaan tiedä. Konsoli, ohjaa. Sitten kamera. Oho, kaukosäädin. Mitä? No siis mä veikkaan, että tää on julkistettu, mutta eikä ne nyt saatana. No lisäkamaa niin. Vaan. No en mä. Voi tulla ei, aika kallis paketti. Niin, mutta Mut joo siis. En tii. Mut se jalusta tossa on jo pöntön näköinen noin niinku tossa vertikaalisessa muodossa. Mut sen sitten, kun sitä ajattelis, että toi olisi just kääntynyt niin, että toi levyasemapuoli olisi päällipuolella. Että se olisi sitten kyljellään niinku tol vähäkään tasaisemmalla alustalla. Mut ei. Ei ole, vaan sit se muistuttaa
tuommoista simpukkaa, tai mikä hammasrivistö ankasuussa olikaan, mikä tässä sitten pilailtiin jo. Että tota, hyvin, hyvin, ihan vaan suoraan sanottua ruma. Siis tosta tulee, tos tulee mielessä sellaiset niinku alienvaren läppärit, tai joo, just joku tuommoinen niinku gamer, pro gamer tuotteet, missä on aina vittu hirveän teräviä kulmia ja kaikki tuommoisia ihme. Mutta onneksi se nyt voi pistää piiloon, mutta ei se silti niinku, se on silti ihan vituruma vehje. Joo, toi, jos jotain positiivista haluaa hakea ja tuosta kuvasta pitäisi jotain lukea, tiedä sitten, että onko tämä vaan tämmöistä kuvassa olevaa omaa esanssia vai mikä onkaan, mutta jos tuossa on joku power-valo ja se olisi tuolla niinku tuossa tota, ton takin liberuksissa, mikä tuossa onkaan, niin, ja että se siellä niinku hohkaisi vaan, niin se on ihan nätti. Mutta sitten kun toi valkoinen pinta vaan on niinku niin valkoinen, nyt niinku, herra Jeesus. Mutta mainitsin myös se vielä, että kontrollista tulee heti 2 mallia. Niin, niin, just toi, että tulee toi digitaalinen myös siitä jo sanoinkin, että tota, mut näillä spekseillä ja näillä tiedolla, niin mitä veikkaatte, että tulee hinnaksi molempien vehkeitä? Se on paha, mutta siis jos joku, oikeasti joku hervoton hinta pitäisi heittää, niin, ja hyvin sonimainen, koska me, itse jos ottaisin levyaseman pois, mä ottaisin hintasta huntin pois, mutta koska on kyseessä Sony, niin ne ottaa joku 50 pois, jolloin ne käytös rampauttaa sitä toista laitetta jo, koska kuka saatana sitä ostaa. Et se on sille, sitten niin kuin joku 600 ja 550. Mä en halua sen 600 uskoa, että mä haluaisin, että kalliimpi olisi 5-4-9 dollaria, ja sitten toi levytön malli olisi 499. Joo, sekin mun, voisi olla mahdollista. Mun mä en haluta silleen, että se on joku 599 ja 519. Mitä ihmettä? Taas tuli tähän livenä tota, uusia kuvia, ja herra jumala, toi on järjettömän kokoinen vempai. Mä uskoisin, että tuo kyllä näyttää väärältä, että PS5:n kontrollerista ei vielä tiedä tarpeeksi, tai kuinka iso se on, niin kuitenkin ja Xbox One-ohjain on ihan siis vitun iso. Joo. Niin, ja miksi joku random Lukas Liaskos yhtäkkiä olisi saanut käsinsä tuon? Eikö siis toi on niinku skaalattu vaan sen ohjaimen perusteella, jos se olisi niinku natiivisti sama niinku vieri vieressä oleva. Toki jos se on vieri vieressä oleva, niin toi on vaikea laittaa jo niinku vaaka-asennoskaan mihinkään. Oli sen koko mikä tahansa, että peli on hävitty jo niinku tossa rumuudessa täysin, että ei se vittu, jos se kynnen kokoinen, niin kyllä se sitten ruma. Se on silti ajateltu, että jos se vertikaalisesti saa ja se on noin ruma, niin se voi laittaa kato TVn taakse piiloon näppärästi, että siellä on ja pysyy. Mä kyllä tykkään tästä, että nykyään peli tai nämä konsolit suunnitellaan elektroniikan mukaan, että eikä no meillä on jääkaappi ja sitten meillä on modeemi niin. Tämä seuraavaksi. Ja meillä oli kuitenkin jo leivänpahdin silloin, kun oli Wii. Ja grilli, kun oli pleikkari 3. Että tota. Ai, ne oli hyviä aikoja. No. Mutta joo, jännä show kaiken kaikkiaan. Toki niinku, mutta ei hintaa, ei julkkaripäivää. Niin. Eikä oikeastaan tälle vuodelle olevia pelejä. Niin, siis tää on, totta kai nyt kilpailutilanne on mikä on ja markkinat on mitä on, mutta jotenkin tästä tulee ihan vitun tyhmä fiilis, kun kaksi firmaa on silleen, että en kerro. Et, mun mielestä tässä kohtaa niin se menisi jopa johtoon, kumpi kertoisi sen päivän ja hinnan. Mm. Oli sitten kalliimpi tai halvempi, mutta se, että niin kuluttajalla on tieto ajoissa, okei, nyt joulun on puoli vuotta vielä, niin ei nyt sille mitään kiire. Terkkuja vaan Switch ja 2 kuukautta. Mm. Mutta tota, no, joku olisi silti kiva tietää nyt tähän kohtaan. Sepä se. Mutta Xboxilla on ensi kuussa se oma meininkinsä. Okei, sielläkin on vaan puhuttu peleistä tähän mennessä. Et ei siinä. Mm. Mut katsotaan, kun käy. Sepä se. Mä toivoisin sitä, että siellä tätä näin ensimmäisenä, kun kävelee lavalle, niin ne vaan latelee kaikki Sony showsa esitetyt pelit, jotka tulee kanssa Xboxille. Yhdessä se montaa sinne näyttää vaan, että tämä muuten tulee meillekin, että kiitos. Ja nyt tähän main peleihin sitten. Mutta joo, kyllä niin ei pääse käymään, kun siellä ei ole joku Xbox-markkinoija ilmoitti, että mitkä kaikki on tulossa. No nähtävästi joo. Ne laitot juurikin twiitin asiasta, niin mikä siinä sitten.
Elikkä ei tarvitse myös odottaa sinne asti. Jos pitää niinku tämän show kokonaan paketoida, niin tämä oli siis tosi hyvä niinku setti. Et tuli peliä pelin perään, ei mitään paskajauhantaa, ei mitään live-lavaa. Okei, live-lava on nyt aika hankala näissä olosuhteissa järjestääkään, mutta oli hyvä tykitystä, oli itselle mieluisia pelejä. Ja oli pelikuvaa. Ja, pelikuvaa, joo, siis siitä mä olin tosi yllättynyt. Ja nimenomaan Eko ja Pleikkari Excluja sit niinku 3 vuoteen. Se oli jotenkin niinku surrealistinen fiilis, että wow. Että ei enää Spider-Man 1, ei enää Days Gone, ei enää. Muistakaa, että me nyt saadaan katsoa näitä pelejä taas se seuraat 3 vuotta. No pahimmassa tapauksessa joo, koska mistähän näistä mitä julkkari tullut. Ja kuten mä tuolla noin live-seurannossakin totesin, niin tämä merkkaa 2 asiaa, että joko se konsoli oikeasti ei ehdi tälle vuodelle, vaikka he kovista väittääkin, mutta mitään ei ole vieläkään sanottu varmaksi, kuin myös sit pelit menee sen mukana. Tai konsoli tulee tänä vuonna, mutta sieltä tulee vaan multiplattia, crossgeni ja kaikki nämä Xbox on sitten jossain Horizon Zero Dawnissa odottamassa julkaisua. Mikä olisi aivan totaalinen itsemurha. Joo, oli tämä kuitenkin Sonyn showksi helvetin hyvää siis. Kun miettii, että äijillä ei ole oikeastaan ollut mitään näyttää pitkään aikaa. Silloin kun on näytetty, niin sekin on ollut tätä paskaa. Niin... 2015 vuoden jälkeen paras Sonin lähetys, mitä ne on mitenkään tehnyt. Mutta... Ja 2015 kuitenkin on niin kaikkein kuin parasta paskaa. Niin... Itseä jäi kuitenkin vielä kalvaamaan vähän se, että ei siinä kuitenkaan niin paljon näytetty semmoista niin kuin Sony-ommaa. Ratchet & Clank, joo. Spider-Man Horizon, Demon's Souls. Joo, Demon's Soulsikin on vaan remasteri. Ja okei, okay, niin. Se nyt ei ole Sonin oma, vaan se on ihan second party peli. Niin, tämä on vähän vielä semmoinen, että onko sieltä tulossa vielä jotain lisää näytettävää, vai oliko tässä tosissaankin nyt kaikki, mitä on tällä hetkellä? Niin. Kyllä mä vähän veikkaan, että tässä on niinkin julkkari-ikkuna, koska siellä oli kuitenkin siellä oli ajopeli, tasoloikkaa, seikkailua. Niinku omilta studioilta, tai yhdeltä omalta studioiltahan se nykyään on. Niin mä veikkaan, että tässä on niinku seuraavaksi vuodeksi, 1,5 jopa tavaraa. Et kyllä joo, itsekin mielestä kyllä niinku show oli itsessään hyvä. Se ainoa mikä harmittaa just se, että jotenkin, siis muutamaa peliä lukuun ottamatta ei tullut kyllä missään kohtaa sellainen fiilis, että nyt todellakin on se iso loikkaus niin kuin seuraavaan geniin. Ei mikään saattiin, vaikka jossain pelissä juurikin toi Capcomin seteissä luki, että hei, se tulee vasta 2022, ja näin poispäin, että se on kaukana hamassa tulevaisuudessa, mutta siltikään ei tullut samasta fiilistä, että wow, tota nyt haluan odottaa ehdottomasti 2 vuotta tai jotain muuta. Että kyllä niin kuin Resident Evil 8 totta kai kutkuttelee, mutta ei sitten tullut silleen mieleen, että okei, tämä on nyt niin super iso loikka, että se näyttää... Siis hyvältä, mutta tavallaan seiskalta, niin kuin silleen kun miettii. Ja Ratchet & Clank, niin kuin, mä ymmärrän, miksi ihmiset odottaa, ja se näytti omaankin silmään ihan kivalta, mutta mulla ei ole kosketuspintaa koko sarjaan, kun ei mulla silleen niin kuin, kutkuttanut sen isommin. Mutta niin kuin, näin sen, niin kuin, että okei, tää on nyt iso juttu. Ja sitten Demon's Souls on itselle iso juttu, mutta kuten sanottu, se on vaan remasteri, niin sekin on vähän silleen, että jos tää konsoli nyt on 600€ vaikka, niin... Vanhan pelin remasterin takia, kun nyt lähden sitten 6 hunttia heittämään kiinni. No toki VRP-laajat laittaa 1,000 kiinni, mutta tapansa kullakin. Mutta showna itsessään hyvää, mutta silti jäi vähän sanoa, että Mutta tämä on se perinteinen E3 experience, että ei siinä odottaa hirveästi ja sitten loppujen lopuksi on joko pettynyt tai vähemmän pettynyt olo. Juu, siis tämä kuuluu kesäkuun puolen väliin tämä fiilis. Kyllä. Mut mä olen innostunut Pleikkari Femman peleistä. Mä en ole innostunut siitä konsolista. Et näin itse voi pukea sen ihan täysin tämmötti. No. Et jos jotain niin tässä pitää tässä showsta nyt kirota, niin mä netissä luin, että kuunnelkaa tätä sitten kuulokkeella. Tässä 3D-audiosta tulee olemaan jotain hienoa. Joo, ei vittua, kun ei mitään hienoa. Ei mitään. Ja jos siellä olikin, niin en mä sitä kuullu, ja jos se on se myyntipointti, niin on muuten paska myyntipointti, sori vaan. Siis ainoa mikä oli se jylhän musiikin avaruushässäkkäpeli. Niin, mutta se oli vaan niinku sen takia, että musiikit oli jylhät, mutta ei se mitenkään, ei mikään efekti ollut missään kohtaa niin. Käytössä. Ei niinku varsinaisesti se 3D-audio nyt niinku
hypän pääkuoren sisälle, kyllä. Ja nyt kun me sanotaan tämän äänen, niin vittu puolenkymmentä kommentoijaa sille, kyllä mä kaikki kuulin. Joo. Pleikkari tatuoitu tuohon sydämen kohdalla, totta kai. Kuulin ääniä ihan selvästi, että sen kun kerrotte, niin kyllä me sitten joku valkoinen lanssi voidaan lähettää paikalle tai jotain muuta. Ette vaan ymmärrä. Mut niin, kiva show, mut pelit ei itselleni niin hirveesti vielä napannu, ja konsoli on saatanan ruma. Sille pohjalle. Joo, onks teillä mitään vielä muuta mölestävää tähän, mitä jäi sanomatta? Ei kai, että kuukauden päästä Xbox. Ei tässä ole PC Gaming Show mitään yli huomenna? Ei. Vai huomenna? Huomenna taitaa olla. Ei PC otettu pelattavista varten. Se on Sega ja kaikkea sitä, että mieti sitä. Mut joo. Niin, vaikka E3 on nyt kuollut, niin sentään jotain on meillä kuitenkin. Mutta kaikkihan tietää, että Sony on puhasta paskaa, ei kukaan pelaa sitä. niin, saatiin tämäkin nyt sitten alleviivattu, että Sony vihaa ja miten se meidän Discordissa menikään. Juh. Xbox liikaa. ja Nipa voittaa aina. Oho, mutta ei kai siinä sen enempää, että laitetaan tämä pressikästi purkkiin ja lähdetään nukkumaan, että se on vaan mun puolesta hei hei.